Toi oli toi naruhomma tässä pienessä lasissa, niin tuntuu, että ei se sillä mene, niin mä teen nyt, yritän tehdä sitten vastoin kaikkia taiteen sääntöjä ja teen sen tämmöisellä Temu-työkalulla, minkä mä sieltä tilasin. Se ei ole tähän tarkoitukseen tämä edes tarkoitettu, mutta minä sovellan tätä. Sovellan tätä vähän ja tällä. Mä yritin tuossa jääkon kanssa laittaa kahdestaan tuolla narulla, mutta eihän tää meinannu mennä sillä ollenkaan, niin kokeillaan tällä. Vaikea on laittaa, mutta ei sitä tiedä koskaan, vaikka onnistuisi sitten joskus. Noin, pitäisi vaan nyt saada siihen painettua paikalle. Ilman, että rikkoo mitään. Tuosta se pitäisi mennä, mutta eikä tunnu menevän. Vetisädekin meinaa hiukset katsella. Tää oli semmonen, tai on semmonen laulu. En tiedä kuka muista. Siinä voi olla semmonenkin pieni juttu, että tää on liian nasti tää mun lasi tai pleksi tähän. Mä tein siitä aika nafti. Tarkoituksella. Mutta en minä nyt heti ala sitä kyllä pienentää tässä vielä tässä vaiheessa. Siitä se pitäisi mennä. Se on hankala. Noin. Kunnolla este se tuonne. Se tiiviste pitäisi olla täältäkin tietenkin kunnolla tuolla uraassa. No nyt se taisi mennä. Niin se paljostoo vai? Siinähän se nyt sitten on. Lasi. Siihen tuli tuommoinen kiristysnauha sitten tuommoiseen koloon. Se puristaa sen tuohon paikalleen. Että sinne ei pääse vesi eikä mikään tuonne väleihin. Kovasti on vettä tullut tänään. Joo, mä sen jo eilen illalla sitten laiton loppuun. Elikkä eilen minä tätä niin kuin aloittelin laittaa ja tämä nyt vaan sitten oli jo pimeä, kun mä tuolla sain valmiiksi, niin ei pystynyt enää sitten, mulla oli tuossa lamppu, niin
lampunvalossa tein, niin pystynyt kuvaamaan. Tuohon mulla on nyt semmonen hyvä juttu. Minä paan sen tässä joku hetki paikalleen, mutta toi nyt on tossa toi pikkuikkuna, mikä se lie onkaan. Siitä saa tuota Vincent Weijerin kelautumista. Katso, että miten se kelautuu tuonne rummulle. Joo, mun pitää tuo Weijeri. Mä sen irrotin. Tai Weijeri on tuolla rummulla kyllä, mutta osa näkyykin pää. Mutta mä otin siitä se irti sen koukku. Se koukku on, missä se sekin on. Tuossa. Tämmönen koukkuhan siinä on. Tämä alkaa olla nyt aika hyvällä mallilla, että tänne pitää laittaa nämä ne renksulat, millä tämä lukitaan aina kiinnittää kuo. Eihän se siitä aukia, mutta kun siihen nyt semmoiset kuuluu, niin koivusta tippuu jo lehet kyllä. Ja tuohon takakolmioon, mikä tuossa on, niin siinä on ollut pehemuste tuossa välipuussa tuossa. Tuohon mä laitan sen vielä takaisin. Pakoputki sitten, niin eiköhän se kun ala melkein olla. Nyt mulle ei tässä ainakaan tule mieleen, että mitä. No se etu vinssisuojus on tuossa. Mä kävin tänään tuolla rauta, tai mikä teräsmyymälä se nyt oli tämmönen. Niin olisi pitänyt ostaa koko verkko, semmonen iso, niin eihän mä nyt sitä alkunut, eihän se olisi mahtunut autoonkaan. Osta, että tässä jostain saa semmonen 70x80 semmonen palan. Saisi sitten tuohon sen vinssisuoja. Jees, mutta niin palataan taas sitten kun homma etenee. Kiitoksia tuota tilaajille ja katselijoille ja peukkuja ylös alas ja niin päin pois. No niin, morjes.